Videoterveiset Nurmijärveltä. Minulla on teille kerrottavaa. Olen vaihtanut puoluettani keskustasta perussuomalaisiin ja halusin tällä videolla avata niitä syitä. Suomalaiset ovat pitkään olleet huolissaan Suomen suunnasta ja koen, että perussuomalaiset on ainoa puolue, joka puolustaa suomalaisia. Suomi ensin ajattelua, järkevämpää ajattelua ei ole eikä tule. Näin toimivat kaikki itsenäiset valtiot. Suomi on noussut sorrosta ja köyhyydestä kovalla työllä. Nämä työn tulokset kuuluvat suomalaisille, ei veroja pakoileville valtioille tai sosiaaliturvan perässä maahanmuuttaville. Koen, että perussuomalaiset on ainoa puolue, joka voi muuttaa politiikan suuntaa ja pelastaa Suomen. Suomen velkaantuminen on pysäytettävä hyvinvointivaltion pelastamiseksi. Tämä ei kuitenkaan tapahdu yhden hallituskauden aikana, vaan tarvitaan pidemmälle menevä suunnitelma valtion talouden pelastamiseksi. Vahva talous on vähävaraisen paras ystävä ja lastemme turva. Suomessa ei ole enää varaa kasvavaan joukkoon ihmisiä, jotka elävät tulonsiirroilla, vaan työn kannustavuutta on lisättävä. Suomella ei myöskään ole varaa turhiin tutkimuksiin tai yksiköihin, jotka eivät tuota lisäarvoa suomalaisille. Nämä on lopetettava ja rahat on käytettävä vaikkapa mielenterveyden hoitoon tai hoitojonen purkamiseen. Suomi elää vain osaamisella, työllä, yrittäjyydellä ja innovaatioilla. Työperäistä maahanmuuttoa toki tarvitaan, mutta sen tulee tapahtua ilman tulonsiirtoja. Omalla työllään on kyettävä elättämään itsensä ja perheensä. Suomessa on elettävä maan, lakien ja tapojen mukaisesti, aivan kuten suomalaisetkin elävät ulkomailla asuessaan. Suomessa maan tavalla tai maasta ulos. Lopuksi haluaisin korostaa, että olen sama Petri kuin aiemmin, mutta perussuomalaisten arvot ovat lähempänä omiani. Sitoudun perussuomalaisten puolueohjelmaan ja näen, että tästä avautuu itselleni aivan uusi polku. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon ja toivotan kaikille oikein mukavaa syksyn jatkoa. Kiitoksia.